Rapkoirat, olkaa hyvät. Sitten ropkoirat ryhmästä 9 esiarvosteluun. Kokoontuma kehään, kiitos. Bestiraasen hundarna från grupp 9 till förhandsgranskning i ringen bakom den stora ringen, tack. Jatkoon isossa kehässä pääsivät Rhodesian koira, Suomen ajokoira, Grand Basset Griffon van Deen ja Petit Basset Griffon van Deen. Fjärde plats, 4 sija, Grand Basset Griffon van Deen, Multivalio, multivoittaja, Bravo van Tumtums, Friendes, omistaja Maria Aaltovirta ja Eija Kunnari. Tredje plats, 3 sija, Petit Basset Griffon van Deen, Multivalio, multivoittaja, Amon Vars Ultimate Snow Prince, omistaja Marina Markio. Ja ryhmän paras tänään, besti gruppen idag, Rhodesian koira, numero 1201.